Tällä videolla neuvon sinua rekisteröitymään iHerb.comiin ja tekemään ensimmäisen tilauksesi. Suuntaa ensimmäiseksi selaimesi osoitteeseen iHerb.com. iHerbin sivusto on hyvin yksinkertaisen näköinen, mutta älä anna sen häiritä itseäsi. Rekisteröityäksesi klikkaa ruudun oikeassa yläkulmassa olevaa My Account-kohtaa. Tähän syötät sähköpostiosoitteesi. Tähän syötät sähköpostisoitteesi uudelleen. Seuraavaksi valitset salasanan, jonka toistat myös uudelleen. Haluatko markkinointipostia? Minä en. Klikkaa luodaksesi tunnus. Seuraavaksi menen kohtaan Movers, eli Top 100-lista. Täällä näet iHerbin myydyimmät tuotteet, joka päivitetään kerran kuukaudessa. Valitsen African Black Soap. Lisään ostoskoriin 3 kappaletta tätä saippua. Olisin voinut lisätä sen myös toivellistalleni, mutta lisään ostoskoriin. Oikealla puolella näet tuotteen postauspainon sekä tuotteen viimeisen käyttöpäivän. Täältä voit katsoa tuotteen arvosteluita, joita muut ostajat ovat kirjoittaneet. iHerbissä voi selata tuotteita myös tuotemerkin mukaan. Valitsen Matralabsin ja sen kuuluisan C-vitamiinijauheen. Lisään tätä tuotetta 1 kappaleen ostoskoriini. iHerbissä kannattaa muistaa, että jokaiseen tilaukseen saat 1 ilmaistuotteen. Voit valita sen näistä listoista. Itse otan tällaisen C-vitamiinituotteen. Kirjoittamalla ostoskorin koodin VES429 saat ensimmäisestä tilauksestasi $5 alennuksen. Tässä näet tilauksen kokonaissumman ilman postikuluja sekä paketin painon. Näet myös postitusvaihtoehdot. Tämä International Email on suosituin vaihtoehto, mutta voit valita myös näitä kuriirivaihtoehtoja. Ja tässä on vähän tietoa Suomeen tilaaville. Valitsen International Email. Tässä täytämme toimitusosoitteen, etunimi, sukunimi, katuosoite. Katuosoitteen toinen reivi voi jäädä tyhjäksi. Kunta ja kunta uudestaan. Postinumero. Maa Finland. Puhelinnumero. Lopuksi valitsemme myös, että onko tämä osoite meidän maksuosoite. Jos haluaisimme maksaa eri maksuosoitteella, niin tämä ei olisi, mutta tässä tapauksessa se on. Tässä täytämme korttitiedot, eli kortin numeron ja viimeisen voimassaoloajan, kortinhaltijan nimen ja viimeisen kenttään CVV2 tunnusluvun, joka on kortin takana. Klikkaa kysymysmerkki, jos et tiedä mikä se on. Nyt ollaankin sitten viimeisellä sivulla. Näemme tästä tilauksen kokonaissumman Grand Total. Olet syöttänyt alennuskoodin. Näet myös tilauksen muut tiedot, tilatut tuotteet, osoitteet. Ja emme halua mainospostia. Viimeiseksi klikkaamme Place Order ja tilaus on laitettu eteenpäin. iHerbin asiakaspalvelu on erittäin hyvä, toimitukset nopeita, kertaakaan ei ole paketit jäänyt tulliin, vaikka tilauksia on takana yli 100. Voin siis erittäin lämpimästi suositella iHerbia sinullekin.